Hei, mä oon Nikolas Byyristä. Byyrille on ollut aina tärkeää tuoda suomalaista jalkapallokulttuuria esiin. Kannattajan ääni on ollut aina keskiössä, jonka takia meidän mottokin on ollut kannattajalta kannattajalle. Jalkapallokulttuuria rakennetaan aina yhdessä. Moi! Me ollaan Katju ja Enni Leveriltä. Mitä on suomalainen futiskulttuuri? Me halutaan, että suomalainen futiskulttuuri on tasa-arvoista, monimuotoista ja rohkeaa. Lever on naisten futiksen äänitorvi, joka rakentaa tasa-arvoista tulevaisuutta, jossa kaikki voivat tavoitella unelmiaan. Moi, mä oon Veikkaaja ja mulle Suomi-futiskulttuuri tarkoittaa sitä, että sä pääset viettää aikaa sun läheisten kanssa. Olkoon se sitten katsomossa tai kotikisastudiossa. Veikkaajan kanava on pyrkinyt tuomaan esille sitä, millaista on käydä eri Suomi-futisseurojen matseissa.